Hyvää 100-vuotiaan Suomen päivää. Tänään meillä olisi makutestissä juhlavuoden uutuus mämmijäätelö Memma Glass, 10 mämmi. Energiaa tässä on ja Johanneksen leipäpuujauhetta ja tämmösiä kaikkia. Parasta ennen ensi vuoden alussa, joten paskapuheet sikseen ja oho, tää on ollut vähän pitkään lämpimässä, mutta on näköjään päässyt vähän sulamaan ja oi oi oi. No mutta, kansi tuli jo nuoltua, mutta otetaan nyt ihan sitten kunnon maut tästä purkista. Miten sitä nyt tekisi logistisesti? Oi, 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 nyt pelottaa, että menee rinnuksille, mutta silti maistellaas. Oi, oi, oi. Maistuu lähinnä mämmiltä. Annetaan vaikka 4/5. Näihin pääsiäismäisiin tunnelmiin. Täältä. Tähän.